No, mitä mä ruusin, niin. Se on se torstaipäivä ja... Pikku pakkana on ulkona ja... Ja täällä mennään eteenpäin. Nyt ei lumi täytäkään. Tuolla tuntuu, mutta tällainen altaat on ollut mettänä vaan poikki ja... Pestä sauna ja sitten olisi taas työt tehty. Että tälleen. Joo. Huomenna just kävis kaupungissa asioita vähän hoitelemassa ja... Ja tälleen. Joo, mutta näitä otetaan kaikille oikein mukavaa torstaita. Ja palautta videoiden jälkeen. Moikka!